Morjesta vaan kaikille, Sofi Ketsu täällä ja tänään pelaillaan Clash of Clansia. Ja tänään mä esittelen teille meikäläisen klaanin, joten lähdetään vaikka esittämään näistä, ketkä pärjää CV:ssä. Otetaan Jupitus ekana. Joo, ja tässä on ihan hyvä 7 TH base. Ja nää vaan pitäis nää 5 aidat saada 6 ja nämä 7. Sitten olisi hyvä. Nyt sori, mä laitan ääniä vähän hiljemmalle, jotta kuulette minut paremmin. Ja nyt mennään vaikka Juho. Tämä on klaanin liideri. Ja nyt te näette hänen beissin. Tässä on hyvä 8 TH. Jos nuo 5 aidat saisi tuolta 6, niin se olisi aivan hyvä. Ja nämä 6 saisi vielä 7, niin olisi tosi hyvä. En anna muita kommentteja. Ja sitten seuraava beissi. Otetaan vaikka Spurdon beissi nytten. Joo. Tää on aika hyvä 8 TH. Paitsi Teslat, jos päivittäisimme muuten kaikki defenset on erittäin hyvällä levelillä. 5 mortaari ja kaikki muut 6. Tosi hyvä. Ja nyt katsotaan seuraava beissi. Otetaan vaikka täältä Pekonimiehen beissi. Ja tosiaan supatkaa Pekonimies. Hän on erittäin hyvä YouTubettaja. Ja hän on meidän klanissa, joten kaikki menee nyt supaa Pekonimiehen. Mä laitan sen kanavan linkin tonne alas. Ja tässäkin näette erittäin hyvän 8 TH. Sillä on 4. levelillä kaikki Teslat ja kaikkea. En jaksa selittää enempää, muuten tästä tulisi liian pitkä video. Ja nyt mennään tähän meidän klanin ensimmäiseen beissiin, eli Rasteri. Hän on krystallilla ja ihan hyvä 8 TH base. Ja en kommentoi mitään muuta tähän beissiin. Ja nyt esittelen vielä meidän klaanin tähän lopuksi. Elikkäs voittoja meillä sodissa on 4 ja membereitä tällä hetkellä 30. Ja tähän pääsee vaan lähettämällä inviten, eli siis niinku sille, että lähettää, jos mä en olisi tässä klaanissa ja mä lähettäisin tähän niinku, että pääsenkö tähän klaaniin ja sitten ne hyväksyn, niin silleen pääsee vaan. Ja sitten drop-rajat on 1000 ja VAR on aina päällä. Ja suomalainen pitää olla, jotta pääsee tähän klaaniin. Joo, eli luetaan tämä kommentti. Ihan hullu sotaklaani. Tarkoitettu suomalaisille pelaajille Elder 50 dynausta. Co-leader 750 dynausta. CV:ssä höykitään silleen, että yksi höyki oman numeron ja toisella paikataan. Tavoite Suomen top 200 klaan. Minimi uusille pelaajille 30 leveli. Onnea. Joo, eli siinä oli Juhon terveiset tähän klaaniin. Ja eipä mulla tänään kummosempia. Tää video taas on nyt tässä purkissa ja se oli Vikke.